Hei, minä olen Raili ja minä olen tullut pitämään meille aamun avauskasvojoogaa. Tervetuloa mukaan. Aloitellaan tämä kasvojooga lämmittelevillä liikkeillä aluksi. Eli aletaan pyörittelemään hartioita. Kädet tänne olkapäille ja sitten vaan pyörittelemään. Ja hengität sisään ja ulos nenän kautta. Ja sitten voidaan suuntaa vaihtaa. Saadaan vähän verenkiertoa lisättyä tonne hartiaseudulle ja niskaan. Hyvä. Ja voit vähän pyöritellä hartioita näin vielä. Sitten voidaan nostaa hartioita korviin muutaman kerran. Vielä kerran. Hyvä. No niin, joko me voitaisiin aloittaa sitten varsinainen kasvojooga. Eli aloitellaan sivelemään kevyesti meidän otsaa. Saadaan otsa näin rennoksi. Otsalla on taipumus tehdä ylitöitä niin sanotusti, että se on koko ajan aktiivinen. Niin se on tärkeää saada rennoksi. Hyvä. Sitten mennään kulmakarvoihin. Meillä on kulmakarvaa tässä alussa, kulmakarvan alasvetäjät. Ja sitten keskellä vielä nirsolihas, niin niillä on taipumus vetää kulmia alaspäin ja sitten niin, että tulee toi sipeliusryppy. Niin otetaan oikealla kädellä tukiote oikealta puolen otsaa ja vasemman käden etusormen rystysellä lähdetään hieromaan tästä kulmakarvan alkuosasta. Tämä tuntuu ehkä joillakin vähän kipeältä, varsinkin silloin, jos se on ylityöskentelevä lihas. Ainakin mulla on vähän arka jo. Muutaman kerran riittää. Ja vaihdetaan kättä ja mennään toiseen kulmakarvaan. Ja muista muuten hartiat alas. Älä jännitä hartioita. Hyvä. Sitten meillä on täällä alla ne kulmakarvan alasvetäjät, niin me voidaan niitä vähän pyöritellä. No ihan tässä silmän sisänurkan tässä alla, kulmien alla. Ja niitä voi kevyesti pyöritellä ja painella, niin se virkistää myös silmiä. Ja helpottaa rentouttamaan kulmakarvoja. Ja voit vaihtaa pyörityssuuntaa. Hyvä. Ja taas tässä vaiheessa voidaan rentouttaa otsa. Noin. Sitten meillä on silmän kehälihas, joka on vähän laiska lihas. Mieluummin otsalihas tekee silmän kehälihaksen työt, niin meidän täytyy vahvistaa näitä silmän kehälihaksia. Eli aloitetaan sillä, että avataan silmät tonne suurelle kulmakarvoja kohti. Ja otsa ja kulmakarvat rennoksi. Tämä auttaa siihen, jos on roikkuvat silmäluomet, niin se kiinteyttää tätä luomilinjaa. Sitten jos tämä ei onnistu pelkästään näin, niin pannaan peukalot tähän niin poskipäitten päälle, poskiluun päälle ja sitten etusormet kulmakarvojen yläpuolelle ja sitten yritetään
sama liike, niin silloin meillä ei otsa ole aktiivinen eikä kulmakarvat. Ja tämä helpottaa ehkä löytämään sitä lihasta. Puolen minuutin pito. Hyvä. Sitten lähdetään hakemaan alaluomen kohottajaa, että lähdetään nostamaan alaluomea ylöspäin, niin kuin suljettaisiin silmät alaluomen kautta. Voidaan panna sormet tähän luun päälle, varoen herkkää silmänympärystihua, eikä venytellä, vaan pelkkä kevyt painallus. Ja sitten lähdetään nostamaan alaluomea. Parin sekunnin pito tuolla ylhäällä. Ja muista hengittää. Ja tämä auttaa silmäpusseihin ja turvotukseen. Aktivoi verenkierto. Nyt voidaan tehdä kastepisaroita, rentouttaa tämä silmänympärystihua. Ihanaa. Hyvä. Sitten meillä on tässä nenäpielen kohottajat ja niillä on taipumus nousta tuonne ylös. Ja ne on niinku kans aina vähän liian aktiivisia, niin niitä kannattaa hieroa alaspäin. Rentouttaa. Ja jätä sormet tähän nenäpielen ihan tähän juureen. Tässä on tämmöinen kohta, kun sitä pyörittää, niin sieraimet aukeaa. Jos on vaikka flunssaa ollut, niin sulla aukeaa sieraimet ja sitten haistat paremmin. Muutaman kerran pyöritellään. Hyvä. Sitten meillähän on tässä nämä nasojuonteet. Mulla on aika voimakkaat jo. Niin niitä voidaan hieroa niin, että me pannaan etusormet kokonaan tämän nason päälle ja lähdetään hieromaan näitä näin. Me saadaan vähän niitä madallettua. Ja tätä kun tekee säännöllisesti, niin saadaan niitä hyvinkin paljon madallettua. Hyvä. Ja sitten meillä on tämä suupielen alasvetäjät, jotka on mulla monesti hyvin voimakkaat, johtuen siitä, että nämä alasvetäjät vetää, nämä on niin tiukat. Ja sitten myös kaulan iholihas vetää niitä alaspäin, niin niitä voi pyöritellä tässä suupielen ympärillä. Saadaan vähän kohotettua. Ja vaihda suuntaa ja rentuna hartiat muuten. Hyvä. Ja sitten viimeinen, ei kuitenkaan vähäisin liike, vaan prom queen liike. Eli illan kuningatar esimerkiksi. Niin aletaan nostaa suupieliä tänne ohimoille päin. Me saadaan poskipäälihaksia reenattua. Eli näin. Sinne voi ottaa sen suhinan mukaan, niin tulee paremmin löydettyä se tekniikka. Ja pito.
Tai sitten voi myös pumpata näitä. Hyvä. Sitten voidaan rentouttaa kasvoja. Sitten lopuksi otetaan parit sivelyt tähän. Ihan mennään tänne solisluun ja kainalon kohti. Saadaan nestekierto sieltä kasvojen alueelta liikkeelle. Näin. Se oli siinä. Toivottavasti tykkäsitte. Kiitoksia teille paljon.